pointille mennä, tiiä. Okei, oot sä ulkoa? mä oon ollut täällä sisällä. Ui, mikä toi leimahdus oli? Meillä on molemmat redeemerit lähti pihasta. Mä en tiedä, mikä tänne iski. Oot sä hengissä? Jallu, vetänyt tänne sisään. Mä säilyin hengissä. Miten Anderson? En säilynyt hengissä. Te kuoliko, ne molemmat redeemerit lähti. A2 pääsi läpi, laittoi peura tonne chattiin. Twitchin chattiin.